Terve, terve. Nyt olisi 10 tilaa spesiaali. Vähän myöhässä. Ei se varmaan haittaa mitään. No niin. Aloitetaanpa vaikka tuolista. Paska tuoli. Sanon mä. En ite tykkää. Niin. Sanon mä. Sitten täällä alhaalla on tämmönen kunno suppari. Täällä on nämä kaiuttimet itsessään sitten. Tuolla ja... No siinä näkyy vaan tommonen. No samanlainen kuin toi ja tuolla. Sitten hiiri. Tämmönen kunnon pelihiiri. Hyvä hiiri. Näppäimistö. Se on tommonen, se tuli ton koneen mukana. Aion hankkia paremman. Näyttö. Aserin tommonen. Kaveri pelasi justiin tekkittiä, niin ei oo ihme. Tanssii tuolla taustalla. Tämmöiset musakuulokkeet. Hyvät. Mikä? Sitten itse konees. Mikkiä mulla ei tosiaan vielä oo, mutta aion hommata tämmönen Lenovon tämmönen jööti. Tommonen täyttörautaa, kuulkaas. Sitten tämmönen aika turha. Tuosta painaa niin rupee rummuttaa. Saa tehdä tälleen. Hehehe. Ei mulla varmaan tässä niinku muuta oo. Me nähdään seuraavissa videoissa. Ja sitten 15 tilan spesiaali. Tulee olemaan kipua ja tuskaa. Että jos tulee niin paljon tilaajia, niin... No, ei mulla muuta. Moro!